Minä olen Aila Keränen ja mun tehtävänä on auttaa ihmisiä löytämään kehossa ja mielessä rauha ja palaamaan aina uudestaan takaisin rentouden tilaan. Tässä videossa mä haluan sun kanssa pysähtyä hetkeksi tutkimaan lantiota ja mitä se lantio voi oikein kertoa meille. Ja miten lantio yleensäkin elää elämässä joka hetkessä matkassa. Ota sulle hetki aikaa pysähtyä tämän videon äärelle ja pääset itse tarkastelemaan, mikä tilanne sulla on sun lantiossa. Ja etenkin, jos sä kärsit erilaisista kivuista jalkojen alueella, on ne sitten varpaissa, jalkapohjassa, nilkassa, polvissa, reisissä, lantioalueella, alaselässä. Tai jos tuntuu, että sulla on tosi paljon vaikka semmoista niin kuin ajatuspätkiä, aivot tuntuu sumeilta tai tuntuu, että on hirveästi tunteita liikkeellä, niin mä suosittelen kyllä pysähtymään silloinkin sun lantio äärelle. Jos on mahdollista, ota peili lähelle tai mene peili ääreen ja aloitetaan sitten. Eli lantio tietää tosi paljon asioista ja se reagoi päivässä tosi moneen juttuun. Eli lantiossa sijaitsee niin sanotusti pelkolihakset, eli lonkan koukistajat aistii ympäristöä, että onko tämä ympäristö turvallinen ja pitääkö tässä olla miten jännittynyt. Mutta ei se kerro aina koko totuutta, koska voi olla myös, että arjessa joku ärsyke saa meidän kehon reagoimaan, vaikka siinä tilanteessa ei olisikaan mitään uhkaa. Eli lantio voi reagoida ihan arjessa olevaan stressiin, mikä voi olla fyysistä, henkistä, tai sitten lantio voi reagoida myös niihin ärsykkeisiin, mitkä arjessa tapahtuu, ja ne aktivoi meissä kehossa, joku muisto sieltä aktivoituu ja keho muistaa sen ja siksi lantio reagoi. Eli aluksi mä pyydän ottamaan semmoisen asennon, että sulla on pottuvarpaat ihan samalla tasolla. Jos sulla on siellä jo vaikka joku viiva, niin laita jalat silleen, että sun varpaat on ihan samalla tasolla. Sulla voi olla semmoinen haara-asento, mikä tuntuu susta miellyttävältä. Ja sen jälkeen tuo kädet tänne sun lantiosivulle. Täällä menee suoliluu, niin tänne päälle. Ja nyt jos sulla on peili siinä edessä, sä näet, että onko nämä sun sormet samalla tasolla. Mä itse heti tunnen, että mun vasen puoli on vähän ylempänä, mutta joitakin helpottaa se, että ne näkee peilistä. Eli nyt tässä vähän niin kuin mittaillaan, että missä asennossa se lantio siellä on. Eli tunnustele, kato peilistä, onko sun sormet samalla tasolla. Usein kuulee puhuttavan erimittaisista jaloista, mutta se syy on aika usein tällä lantion alueella, eli lantio kiristyy, rentoutuu, siellä voi olla joku krooninen jännitys ja se saattaa saada toisen jalan niin sanotusti lyhyemmäksi. Mutta lantioalueelta kyllä kannattaa purkaa jännitteitä, jos tuntuu, että on niin sanotusti erimittaiset jalat. Eli täältä sä havainnoit, että mikä on sun lantion asento tässä kohti. No seuraavaksi
saat laittaa kädet sun lantio etupuolelle. Mä käännyn, jotta sä näet paremmin, mutta pysy sä vaan samassa asennossa. Varpaat samalla tasolla. Eli tässä tuntuu nämä luut tässä lantio edessä. Niin sä voit laittaa siihen sormet ja katsoa, että onko ne suorassa. Tai onko jompikumpi puoli lantiosta edempänä ja toinen taempana. Voit tarkistaa sen. Ja viimeinen kohta, minkä sä voit tarkistaa, on sun selän puolella. Eli mä käännyn nyt väärinpäin. Kun sä tunnustelet, täällä tuntuu nämä luut täällä sivussa. Suoliluu, yläosa. Niin sitten laitat peukalot tänne alaselkään. Painelet ja tunnustelet. Niin täällä on ristiluu. Ja niin kuin en tiedä, näet varmaan, mulla se on nyt ihan vinossa. Mutta sä voit tuoda sormet täältä takaa niin kuin eteenpäin, niin sä näet peilistä, että onko sulla toinen käsi, toiset sormet ylempänä kuin toiset. Tai sit sä voit pyytää kaveria kokeileen, että se näkeekö se, että onko tää suorassa vai ei. Se, että jos täällä on semmoista epäsymmetriaa, se ei ole vaarallista. Se vaan osoittaa sen, että lantio elää. Ja silloin, jos on tämmöisiä niin kuin pitkittyneitä kipuja, niin kannattaa kiinnittää tähän asiaan huomiota, että rentouttaa sitä lantiota, jotta ne asentovirheet sieltä pääsee laukeamaan, koska lantion asento vaikuttaa koko kehoon. Jos lantio on todella jännittynyt, se saa meidän selkälihakset jännittymään ja sitä kautta se saa meidän niskan jännittymään ja leuka täältä nämä puremalihakset myös kireäksi. Eli tärkeä osasto. Ja miten lantiota sitten voi rentouttaa, niin kaikilla erilaisilla liikkeillä. Ja ihan vaan se, että sä tuot huomion, vaikka päivittäin sä voit alkaa seurailemaan, missä asennossa sun lantio on. Ja ihan vaikka vaan koskettaa tuo huomion tänne lantioalueelle, liikutella sitä eri tavalla, alkaa antaa sille huomiota. Ja jos tuntuu, että sä kärsit jostain oireista, esim. Naisilla myös kuukautiskivut voi olla merkki siitä, että lantiossa ei riittävästi veri kierrä, että siellä on todella paljon jännitystä, niin jos tuntuu, että sä et itse saa sun lantiota rentoutumaan, niin siihen kannattaa hakea apua. Ja mä tarjoan apua videovälitteisesti. Itse asun Muoniossa, mutta mun apu on saatavilla ihan just sinnekin. Mä ohjaan erilaisia kehomenetelmiä, joilla voi rentouttaa koko kehoa, koko mieltä ja sillä tavalla päästä eteenpäin sen kanssa, että lantiokin ja koko keho saa elää rennompaa elämää. Sä voit käydä vierailemaan mun nettisivuilla www.rentoudentilaan.fi tai alkaa seuraamaan mua Instagramissa tai Facebookissa, niin pääset enemmän perille siitä, että mitä kaikkea mulla on tarjolla. Ja semmonen juttu vielä, että jos tuntuu, että sun lantio on täysin suorassa, täällä on kaikki luut kohillansa, ei kaikki on täysin symmetrisesti, niin hieno niin. Mutta jos sä haluat testata, niin sä voit kokeilla esimerkiksi ajatella jotain, jos sulla on jotain stressaavia asioita elämässä, niin ajatella sitä hetki ja sitten vaan tsekata, että tapahtuuko sun lantiossa mitään muutosta. Ja tuliko sinne virheasentoa vai ei. Ja
Se ei ole mitenkään vaarallista, että se lantio kippaa, menee eri asentoon, koska kyllä se sieltä myös palautuu. Mutta jos haluat vähän tutkailla sitä, että elääkö se lantio mukana, niin tuossa on tuommoinen yksi testi, minkä voit tehdä. Kivaa päivää sinne!